Moikka! Mun nimi on Kata ja mä opetan musiikkikoulun demossa laulajia. Meillä kaikilla on meidän oma uniikki ääni ja me kaikki voidaan oppia laulamaan. Jotta voit tulla laulutunnille, et tarvitse mitään aikaisempaa kokemusta tai taitoa, vaan ainoastaan halun oppia. Laulu on siitä hirveän kätevä instrumentti, että se on koko keho, joten se on myös aina mukana. Ei siis tarvi myöskään tehdä minkäänlaisia hankintoja, jotta voit aloittaa harrastuksen. Laulutunnilla edetään aina oppilaan lähtötaso ja omat tavoitteet huomioon ottaen. Ja pääsee aina myös itse vaikuttamaan siihen, että minkälaista musiikkia tunneilla vedetään. Se voi olla esimerkiksi poppia, se voi olla jatsia, rockia, kansanmusiikkia, iskelmää, bossanovaa, ihan mikä sua ittees kiinnostaa. Näin sävel soi äsken, ja ikkunassa poika ja vaan. Hey, take me back to this Atlanta. Half of my heart is in Havana, my heart is in Havana. I'm yourself because no one else here will save you. Musiikkikouludemossa on kaikenikäisiä oppilaita. Ja tunneille voi tulla kuka tahansa 7-vuotiaasta aikuiseen, riippumatta siitä, ootko vasta alkaja vai jo pidemmällä lauluharrastuksessa. Koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa, ja mitään pääsykokeita ei ole, joten me ollaan avoina kaikille. Joskus lauluharrastus, kun se on niin kovin henkilökohtainen, se soitin, voi tuntua vähän hankalalta vielä lähteä ihan yksin tekemään sitä, ja sen takia voi valita laulutuntimuodoksi myös esimerkiksi paritunnin tai ryhmätunnin tai sitten lähteä kuoroon mukaan. Paritunnilla tai ryhmätunnilla voit olla myös sun kaverin kanssa tai vaikka sun sisaruksen kanssa, jos se tuntuu hyvältä vaihtoehdolta. Tai sitten voit valita meidän tarjonnasta myös yksityistunnit, joissa voi räätälöidä itse, minkä pituisen siitä tunnista haluaa. Lauluharrastuksen voit yhdistää myös pianon soittoon laulupianotunneilla, jos tuntuu siltä, että olisi kiva opetella säestämään omaa laulamista. Tässäkään ei tarvitse mitään taitoa tai aikaisempaa kokemusta etukäteen, mutta tekemisen meininkiin päästään silti jo heti ensimmäisellä tunnilla, vaikka et olisi koskaan kumpaakaan soitinta kokeillut. Musiikkikoulun demon tunteja löytyy ympäri pääkaupunkiseutua Helsingistä, Espoosta, Lohjalta, Kirkkonummelta ja Vantaalta. Voit myös valita etävaihtoehdon ja ottaa tunteja vaikka omalta kotisohvalta. Ihmisääni on rajaton instrumentti, jolla voi ilmentää valtavan määrän erilaisia tunnetiloja ja välittää tarinoita. Sen kanssa voi olla myös osana minkälaista musiikkia hyvänsä. Laulaminen on tutkitusti terveellistä, ja se edistää mielen ja kehon hyvinvointia, ja se on sitä paitsi hauskaakin. Musiikkikouludemon opetuksesta sekä ilmoittautumisesta saat lisätietoja internetsivuilta www.musiikkikouludemo.fi. Tervetuloa tunneille! Moikka!